Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon Story Cyber Sleuthin pariin. Minun nimeni on Rimpula, ja kyllä, ääneni voi kuulostaa vähän erilta, kun minä kokeilen uutta mikkiä. Hommasin tämän uuden noin tällaisen, mistä mä saan kuulla peliäänet suoraan korveen, niin mä kuulen nyt oikeasti kaikki nämä äänet. Mä tarvin miettiä, että mitähän täällä kuuluu, kun ei ole vain toisella korvalla kuulokkeja sitten silleesti. Eiköhän, mitä mä selitän? En mä tiedä, mitä mä selitän, mutta en siis tiedä, mutta mä en saa selittää, mutta siis no joo. Tosiaan, olen pahoillani, jos tässä on vähän huonompi tää äänenlaatu. Tää on tavallaan vähän niinku tämmönen testi samalla. Tästä tulee vähän lyhempi jakso sen vuoksi, koska mä testaan tän, että anteeksi, mä en osaa puhua, kun mä kuuntelen tätä musiikkia. Mä en oo ikinä kuullut tätä musiikkia näin tarkasti, mitä mä kuulen nää nyt. Suosittelen hommaamaan pleikkarin kuulokkeet, joista kuulette kaikki pelin äänet. Tai nimittäin ihan uusi ulottuvuus. Mutta joo, mitä mä olin sanomassa. Niin, tässä tulee lyhyt jakso, koska tää on samalla testijakso. Ainakin nettipelaamisen suhteen olen saanut kommenttia, että mulla on hyvin robottimainen ääni tässä mikissä. Se varmaan tarkoittaa niin sitten, että tässä on hyvin huono äänenlaatu. Olen pahoillani siitä. Mutta testataan nyt ainakin tämä yksi jakso tämän kanssa. Itselleni on äänenlaatu erittäin tärkeä itse asiassa, joten saattaa olla, että itsekin on jälkeenpäin, kun mä katson tän, niin on se, että ei. Ja toivottavasti, että ei ole liian isolla tai liian pienellä, en mä tiedä. Sitä varten ne testit on, että itse selviää. Aivan joo, tosiaan, mulla on nyt yksi platinum numero. Yksi ilta tätä vähän pelasin. Mä ajattelin, että mä olisin kerännyt ne kolme platskunumemonia, kuten mulle on sanottu, että kannattaa, mutta se jäi sitten vielä vähän kesken, että mä jatkan sitä joskus. Mutta mulla on nyt sentään yksi platsku. Yksi platsku on. Ja mä tosiaan olen kehittänyt näitä täällä Odaipassa, kuten Sake Samatta ja minulle neuvoi, että kannattaa täällä treenata. Mut joo, käydään tämän taistelun jälkeen vaihtamassa meidän Digimonit ja katsotaan päästäänkö me vähän tarinassa eteenpäin. Tosiaan, olen pahoillani jos minä olen ihan robotin kuulon. Minähän olen oikeasti robotti. Mua on myös jotenkin tällä keskittyä puhumiseen, kun tää musiikki huutaa mun korvia kaikki. Mä en oo tottunut tähän meteliin. En ole tottunut olemaan tämän pelin sisällä. Et kannattaa kyllä. Suosittelen hommaamaan, jos vain mitenkään on mahdollista. Mä tuon aivan uuden ulottuvuuden peleihin. Ihan videopelin tyylistä riippumatta. Kun sä oikeesti kuulet kaikki äänet tarkasti, kun sulla on kuulokkeet päässä, josta kuuluu kaikki ääni. Pada. Kiitos! Oi, sieltä tuli, joo. Okei, käydään vaihtamaan meidän Rikimonit. Tosiaan, kiitos neuvoista. Täytyy jossain vaiheessa kunnolla toteuttaa kaikki kolme platskua ja sitten kerätä kunnolla leveleitä, mutta tältä erää se saa olla nyt olluna tuosta tehtynä tai jotain mitä ihmettä. Okei. Laitan tänne taas developpausta. Gaston! Pam-padam-pam. Pili-pili-pam-pam. Tydyt. Noin. Ja homma pelittää. Teekö mä nyt kaiken oikein? No en mä tiedä. Mut joo, nyt vähän muudellaan täältä näitä jutskuja. Elikkäs kalsaa jäädä, Seppo. No, jääkö Seppo? Mä en oo tosiaan kovin tyytyväinen tähän Seppoon, kun tätä ei voi käyttää Belzemonina, koska se on ihan saakeliin vaarallinen meille itsellemme, kun se vie enkkaa koko ajan. Sillä on se ihme taito, että se vie enkkaa. Se on aika vaarallinen. Niin. Et meillä pitäisi olla Antilamon myös mukana, jos me haluttais jotenkin hyötyä tuosta. Eikö sehän? Mitä? Jos haluaisimme mitätöidä tuon jutskan.
Mä katsotaan nuo nyt tuonne ja laitetaan täältä tuota noin. Oho, apua, mä en osaa pelata tätä peliä. Miksi mä en osaa pelata siksi, koska se ei ole minun kohteluni osata pelata. Hiljaa, Kalle. Sä et oo se, joka täällä puhuu. Ole hiljaa, hei, jokaisella meistä on oma kakka. Okei. Okay. Tuota. Joo. Nakataan nyt apua, kun väärä nappi. Nakataan nämä pois väliaikaisesti, nämä hyypät täältä. Ja mietitään sitten uudelleen. Eikö itse asiassa mä haluun pitää Taneli. Taneli on ihan sairaan hyvä hyökkäys. Tai sillä on ihan sairaan hyvä hyökkäys. Ei se itsessään ole sairaan hyvä hyökkäys, vaan sillä on. Mä en osaa keskittyä tänään yhtään. Jokaisella meissä on omat keskittymiskykymme. Onko sinulla hyvä keskittymiskyky? Hienoa, minulla ei ole kovin hyvä keskittymiskyky. Okei, mitä mä nyt oon nakannut pois? No, samatteja tarvii ainakin leveleitä. Mitäs tyyppejä meillä täällä on? Samatteja nyt ei lasketa, koska se on ultimateia. Seppoakaan ei lasketa, koska se on ihan surkea! No eikö, se on tosi hyvä, mutta se on liian hyvä. Se on vaarallinen meille ja itsellemme ja toisille, mitä? Okei. Okay. Hoitan täältä jotain mukaan. Joo, otetaan täältä mukaan. Muumilaakso. Mitä? Mitä? Sake. Sake saa tulla mukaan. Jokaisella meistä on omat sakemannimme. Onko sinulla omaa sakemannista puoltasi? Eikö? Etkö sinä ole sakemanni? Kiintoissaan, minäkään en ole sakemanni. Mitäs meillä nyt on täällä? Data, vaccine, free. Joo. Ja niin poispäin. Joo, okei. Okay. No otetaan tahukin mukaan, koska täällä on muutenkin nämä kaikki hyypät, niin otetaan se nyt mukaan. Elikäs mitäs meillä nyt on täällä? Meillä on raaasti laskettuna meillä on 3 virusta ja 3 vaksiinia ja 1 data ja 1 free. I'm free! Hiljaa. Laskelmieni mukaan. Aldu! Ai niin joo, minulla olen saanut. Minä olen saanut ohjeet, että Alduinista täytyy päästä eroon ja kehittää se Examoniksi, kun aika on sopiva. Laitetaan nyt Alduin ainakin väliaikaisesti meille mukaan tänne kuitenkin anyway. Niin kerätään sille vähän leveleitä ennen kuin me alennetaan se. Elikkä tosiaan Sakesamatta on neuvonut minulle, että Alduin voin alentaa muutaman kerran ja sitten nostaa eri kautta. Joskus kun me saadaan joku Great Challenge tehtyä, niin me voitais kehittää sitä Examon. Kun minähän haluan nimenomaan, että Alduin olisi lohikäärme, eikä suinkaan metallinen susihukka. Mut joo, mä katas nyt nää tältä kaikki pankista. Pankista mä katan kaikki tänne farmille. Farmille hommi. Haluatko siinä mennä farmille hommi? La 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 la. Yeah. Täydellistä. Sitten vähän organisoidaan. Tuosta. Sitten laitetaan vielä vähän. Mitäs me laitettais? Ota tuosta. Tada! Eikö se ole hyvä tiimi? Kyllä, vaikka itse en sanokkaan. Okei. Niin, joo, meidän pitää nyt mennä Odaipaan. Meillähän tosiaan viime jaksossa, kun lähdimme toimistosta ulos, niin Arata soitteli ja sanoi, että päivä, onko kova olo, mitähän. Meidän täytyy mennä Odaipaan. Ensin tallennetaan. Ihan vain, ettei mun tarvi uudestaan tehdä näitä asioita, jos me kuollaan. Tai me, niin joo, tosiaan, tämän kautta me päästäänkin Odaipaan. Mutta me emme ole vielä menneet siitä eteenpäin, mihin meidän pitäisi, eikö, mitähän, okei. Okay. Tähän suuntaan. Herra Jumala! Siellähän on Examon. Examon. Oi Examon. Mitä sinulle kuuluu, onko sulla kova olo? Mitä, hä? Moi. Mulle tulee hyvin nostalginen olo, kuin pelaisin Ape Escape 1. Arata, mitä sinä teet? Sinähän sinä olet. Minä olen odotellut.
Minä ottaa huoli, pitää huoli tästä isosta asiasta ensin. Se on vähän sotkusta touhua, mutta hei, sellaista se elämä teettää. Niin, mutta ei. Ahaha, Suedo kertoi siis kaikesta. Sinä olet pehmentänyt Examonia, eikö niin? Sillä lailla, kyberetsivä, sillä lailla. Eikö mitä? Mä missä. Aha, okei, tää vai. Onks tää se, mistä sie oot huolissas? Se on melko jännä ja hieno ja... Joo, sillä voi kerätä mitä vain. Syödä itereitä, digimonneita, jopa ihmisiä itse asiassa. Minä vain haluan syödä, enkä voi lopettaa. Harata, sinä olet menettänyt itsesi. Ei auta. Ihan kuin minulla olisi aina nälääkä. Minä olen vampyyri, joo. Mitä enemmän mies syö, sitä enemmän mies saa voimaa, samaan aikaan. Minä tunnen vähemmän ja vähemmän. Mm. Harata, voi Harata. Outo juttu on, että... Ei se ole niin paha kuin mä luulin, että se voisi olla. Ainakin se on se arvosta, jos ei muut. Ei. Onko sulla pyllyt päässä, hä? Ehkä. Joo, Mata sillä kruisyvällä keitä pizza boomer. Mikäs tuo tommonen on? Mitä järkeä on? Ai miksi kai olla järkevää? Eikö siis mitään järkeä olla näin voimakas? Ei se oo sille niinkö, en mä halu tehdä mitään pahaa. Oli jotain, mitä minä olin unohtanut kauan sitten. Minä vihdoin muistin sen. Anteeksi, Rata, mä juon kahvia välissä, jos sopi. Ai niinkö? Joo. Minä finissaan sen. Ja minä tarvitsen voimaa sen tekoon. Enemmän ja enemmän. Mutta. Hiljaa. Koska minä muistin. Minä en voi piiloutua. Minun kaikki piiloruuttini, minun kaikki suutani on leikattu pois. Joten minä kuljen eteenpäin. Mitä tahansa tapahtuukin. Minä en yritä paita enkä piiloutua enää. Oo. No kuka sitä edes piittaa, hei? Olet oikeassa. Oikeassa. Antaa sen olla nyt. Oikea ongelma on nyt tämä suuri asia tässä. Okei, minä aloitan nyt. Mitä? Mitä sinä Harata duunat? Quack. Mitä tapel... Mä en suosu taistele Haratan rinnalla. Sä et oo Digimon Harata, mene pois. Oh shit, me saadaan turpaa. Hyvät naiset ja herrat, me saamme turpaa. Moi Examo. Aloitko sinä sekaisin? Miksi et sinä puhu mitä? Minut on aivopesti. Okei. Nyt mäkin kuulen tarkemmin tämän musiikin. Tää on ihan sairaan hyvä musiikki. Mä en kuullut tätä niin hyvin silloin, kun mulla oli niinku kuulokin mikrofoni niinku toisella korvalla, koska mä käytin sen mikkiä. Mutta nyt mulla on niinku kuulokkeet molemmille korville, niin mä olen uskaltanut laittaa niin, että äänet tulee kuulokkeista. Niin mä kuulen... Mä olen tämän pelin sisällä. Hieno homma. Joo, kaikkia kiinnostaa. Ai, niinkö? No hyvä homma. Me emme voi sua varmastikaan myrkyttää. Huhha. Saat tyypiltäs dataa. Eli tehdäänkö me heti alkuun bisneksiä? Taneli, pois! Eikö itse asiassa... No kokeillaan näin ensin. Kokeillaan näin. Emme voi muuta. No niin, ja sitten. Anteeksi, mä oon hiljaa. Na hiljaa. Anteeksi, minua laulattaa niin kovasti. Jaha. Okei, tehdään cross-counteri. Minä olen Kurakaga. Me ei pärjätä tuolle, me saadaan turpaa. Meillä on kun Sakli Harata puolella, joka luulella se on niin hyvä, mutta se just äsken todisti, että se on ihan sairaan surkea. Silläkin loppuu happi kesken tolla hyypällä. Minullakin loppuu äsken happi kesken. Itse asiassa Dovahki, me pois. Mene pois.
Terve, minä oon Walkreimo. Onko se Walkreimo? Ootko? Ootko nää Walkreimo? Syökkö nää Jelloni? Mhm. Pistetäänkö vähän nopeutta kehiin? Sairaan nopee! No ei se hirveästi vaikuttanut mihinkään. Minulle loppuu happi kesken! Acceleration boost. Se on ainut vaihtoehto elämälle ja kuolemalle. Mitä? Arata, sä oot surke. Et siis yhtä häpeä Arata. Windowclaw! Oh. Me olemme liian heikkoja häntä vastaan. Meidän täytyis olla vahvempia. Eiks pitäisikin? Ehkäpä meidän pitäisi. Ehkä me voimme ottaa kuitenkin... riskialttista riskiottoa. Hakerien mukaan näillä. Okei, tää on just näin hyvä. No niin hyvä. Hyvä homma. Sitten meidän täytyy parantaa nämä. Mhm. Olisiko tästä mihinkä? Mä katsotaan tämmönen. 500 nyt ei tunnu oikein missään, mutta ei se ehkä haittaa. No niin, nyt isketään siihen kunnolla. Flashy Pass Puncher! Ouch. Ei, mitä? Hetkinen. Ei, mä muistin väärin. Ei hyvänä aika. Yhimmettä mä oon vielä elossa. Ei vaan virus on dataa vastaan hyvä. Voi hyvänä aika. Anteeksi, minä olin varmasti suorittanut tänään hyvin paljon facepalmausta. Osakseni paljon sellaista. Eiköhän me äkkiä vaihdeta näiden paikkoja. Sittenkin Taneli, sori Taneli, sä pääsit takas tänne. Pärjättäisikö me näillä mitenkään? Kokeilla. Mikä mua vaivaa? Miksi mulla... Joo. Kokeillaan mitenkään me nyt pärjättäis sille, kun meillä on 3 virustyyppistä. Mutta edelleenkin Seppo on hyvin vaarallinen. Se aiheuttaa meille damakea koko ajan. Dimensios sisar! Tällä me näillä me voitetaan, kyllä. Kyllä, näillä me voitetaan tämä. Helposti. Anteeksi, tosiaan mä en tiedä mitä mä ajattelin äsken. Double impact! Pum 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 pum! Oi! Aha! Toi on Beelzemonin taito, niin läpsikö se aina kaikki ja silleen, että no niin, nyt eteenpäin. Se, niin kuin, se on tommonen hyvin tommonen... Mitenkäs se nyt sanoisi? Tommonen hyvin raaka johtaja, että se tulee ja läpsii sua, että no niin, nyt eteenpäin siitä! Se satuttaa, mutta samalla se vahvistaa. Hieno homma, okei. Okay. Semmonen minä olen Super Seppo. Okei. Cross counter! Oho. Älä nyt hengästy liikaa. Älä nyt suutu. Joo, kyllä me näillä voitetaan tän. Kyllä me näillä nää voitetaan. Kyllä me voitetaan. Oi! Mitä sä duunat? Onks sä kännissä? Mitä? Et sä tommosilla voimilla voita Examonia. Eks sä tiedä kuka Examon on? Examon on Royaru Kurnaittu. Kurnaittu, okei. Okay. That makes sense. Acceleration boost! Yes! Au! Napoli impact! Bam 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 bam! Piu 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 piu! Oi! Dimension Scissor! Noin, puolet enkasta lähtenyt vähän päällekin. Catalyst Village Rage! Speed up ja mit... Oh shit! Emeralds of Demise! Menin liian aikaisin juhlimaan, nyt se alkaa hulluttelemaan. Pendragon's Glory! Hyvä tapa arata. Mä en arataan tarvitse elämään. Ehkä me voidaan silti päihittää tää. Okei, nyt se alkaa hulluttelemaan, mutta jos me ollaan nopeita, niin me voidaan päihittää se. Okei, tehdään se. Dark Roar! Oi. Dragonite Impa! Oi. Nehän kuoli.
Se siitä sitten. Tämä ei ole hyvä homma lainkaan. Mä en halua käyttää näitä. Emme voi näillä voittaa. Ai se pakotti vaan. Ne ei kuollu. Se pakottaa ne vaihtumaan. Tai nyt jos mä vain... Ei. Voi saakeli, saakeli. La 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 la. Mitenkäs mä selviäisin näillä? La la la. Mä en tiedä. Meillä menee nimittäin hyökkäysvuoro nyt kun mä vaihdan nää. Ja sit ollaan ihan sairaasti hyökkäysvuoroja, joten mä en voi parantaa. Kenen tekin mä tähän laittaisin. Kokeillaan näin. Mä saattaa olla hyvin riskialtista duunailua, mutta yritetään. Ambrose of Demise! Älä nyt suutu. Dragon's Glory! Oi, Alduin meni sinne. Draconic Impact! Ei, älä! Hei. Oh shit. Mä saan turpaa. Tää vie mua nyt kyllä ihan niinku 1-0, että... Olen pulassa! Kato taas. Noin, sitten. Nakataan kaikille enkkaa. Noin. Pimpeli pompeli pimpeli. Se tuntui hyvältä lyödä itseäni. Voi shokit. Ei näin. Voi kakka. No okei, ei auta mitään. Täytyy heittää. Oota tuosta, Taaneli! Oi! Apua, kohta se heittää mennä taas menemään. Älä please heitä meitä menemään. Mehän olemme ystäviäsi, emmekö olekin? Ainakin uskoisin näin. Näin minulle on elämä opettanut. Cross counter! Bling! Please, älä tee sitä iskua. Älä tee sitä tekniikkaa. Älä tee sitä, älä... Hyvä, tee tuo mieluummin. The Dragon's Glory! Tuo oli tuskaisaa huutoa. Meidän täytyy pelastaa hänet. Nouse ylös, Tamili, nouse ylös. Ei saa luovuttaa. Arata, sä olet loseri. Anteeksi. Dragonic Impact! No kaiken järjen mukaan, vaikka mä en saisi tähän itse enää nyt mitään aikaiseksi, niin oh shit. Niin mä voin yrittää selviytyä niin, että toi Arata saa sen hakattua jo muutaman tunnin päästä. Ei. Miksi on elämä niin vaikeaa? Vai pyllyn pylly? Da. Eikö tää vois nostattaa nekin, jotka on vaihtopenkillä? Elämä on hankala. Tuhlataan tämä. Joo, tuhlataan se. Tämä on riskienottopäivä. Dimension Scissor! Kattokaa, muutama tommonen, niin se olisi jo kuollut. Tämä on riskienottopäivää. Tervetuloa viettämään riskienottopäivää Rimpulan kanssa. Hyvä. Cross-counterilla varmasti onnistutte. Hyvä, antaa mennä. Hyvä, sillä lailla. Hyvä, kuole. Ei, joku meni ohi. Nyt, tuhoa se. Tämä Hawkstinger! Ei riitä. Nyt me ollaan tuhoon tuomittuja.
Hyvä, se on ihan hengästynyt. Okei, me voidaan voittaa. Osan sakangaa! Älä luule, Arata, että sinä saat teidän viimeisen iskun. Seppo, kunnia on teidän. Cross counter, eikö cross combo, eikö mitä mä selitän. Kaikki yhdessä, hyvä, nyt onnistutte. Kaikki yhdessä! Joo, tiedän se. Minun puolestaan. Okei, okay, okei. Okay. Yes, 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 voitimme sen. Oh yeah, kuka on kingi? Seppo on kingi. Se oli hauska. Se oli hauska taistelu. Oho. Oletko kunnossa, Examon? Sinä olet iso lohikäälme. Tää oli iso mulle. En minä voi ikinä syödä tätä kaikkea. Saakelin Arata, sä olet looseri. No mitä nyt on? Onko sulla jotain sanottavaa, hei? Tämmöstä on sanottavaa mulla. Kyllä mä tiedän, mitä sä haluat sanoa. Tarkoitan, että siitä, se on ollut minunkin mielessäni myös. Ajatus siitä, että sus voidoi saattaisi käyttää minua hyödyksi. Minä olen ihan sick and tired sen ajattelusta. Antaa nyt viisaan päättää asioista. Loppujen lopuksi minä olen silti pelkkä lapsi. Minä en ole kasvanut enkä muuttunut sitten 8 vuodesta mitään. Minä olin yhä pelkkä poika. Eikö mun pitäisi käyttäytyä niin kuin hän? Tehdä niin kuin viisaat aikuiset sanovat minulle. Olla kiltti. Kiltti poika. Niin, minä saan minun voimani, jota minä haluan. Se on simppeli ota ja... Eikö anna ja ota? Siitä minä puhun. Uska pois vaan. Se ei silti selitä tätä arabian musiikkia, okei. Minä olen hyvin disappointunut sinuun. Eikö minä olen hyvin disappointanut sinut, eikö niin? Joo, me tultiin niin hyvin toimia tähän asti. Joo. Mutta katso, minä olen muuttumassa. Minä olen muuttumassa massaksi. Seis! Et saa mennä. Minä en ole enää se henkilö, joka olin ennen. Oh! Oho! No et oo kyllä. Sinne lähti. Oh. Hyvästi, Arata. Hyvästi. Sen pituinen Seppo. Olet saanut 1000 CSCP:tä. Haluatko tallentaa? Kyllä. Kyllä haluan tallentaa. Tuosta. Noin. Okei. Okay. Se oli siinä. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa. Ja... Niin. Minä katselen, että pidänkö minä yhä tämän mikin ja mitenkä tämä nyt onnistui. Tämä oli tosiaan tämmönen testi. Valitettavasti Examo joutui testini kohteeksi, mutta toivotaan, että kaikki meni nappiin. Joo. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa. Hyvästi, moi. Hei hei!